Morjesta. Tuli tämmöset leivät tehtyä. Sitten mä laitan tuttuun tapaan vähän missä helvetissä se on? Tossa. Aromi suoraan vähän tuohon tomaatin päällä. Noi. Kyllä on hyvä. Tämmönen päiväpala mulla. Sitten tämmöstä ihmemehua Lidlistä. Ei oo kallis. Mä oon juonut sitä ihan helvetisti. Ja ton verran sitä on vasta mennyt ja mä oon niinku tankannut tätä mehua aivan helvetisti. Sitten on ollut hyvä hikoilua, saatana. Anteeksi. No, tommoset leivät. Sitten koudajuusto on siellä alla vähän sulatettuna. Ja tonne noin. Mitäs mausteita täällä on? Tämmöttiä löytyy. Muita. Ihaliemiä pitää olla aina. Mehua mulla on tuo valmiina, niin maistetaan sitten. Miltä perkele? Kyllä on hyvä. Juusto maistuu hyvin tuolta. Yhdet semmoset vähän paksummat siivut ja yhdet lihat ja yhdet kurkut ja yhdet tomaatit. Sitten yhdet suolat per leipä. Mutta näihin hyvin tunnelmiin.